Odotan ja ihmettelen täällä, että näkyykö revontulia, mutta täytyy kyllä sanoa, että ei ainakaan vielä näy yhtään mitään. Ei se magneettikenttä kyllä niin paljon tippunutkaan, että siellä pitäisi edes näkyä vielä sillä lailla suurin piirtein mitään, mutta viime yönä oli tähän aikaan ollutkin jo aika hyvin. Tää kamerakaan todennäköisesti ei kuvaa tosta hommasta yhtään mitään, koska tässä ei riitä teho tollaseen asiaan, mutta kuvataan nyt pimeyttä sitten tässä. Täytyisi olla semmoinen hyvä kamera, millä pystyisi kuvaamaan pimeässäkin. Millä saisi zoomattua lähemmäksi. Joku järjestelmäkamera kenties tai jotain sellaista. Vaikka ihminen saisi minkälaisen härvelin ja pelin, niin se ei ole koskaan silti tyytyväinen. Aina pitäisi vaan olla enemmän ja parempia ja hienompia systeemeitä. Mutta tietysti pitää olla tyytyväinen siitä, että edes jonkunlaista kuvaa saa jostain kohtaa. Ainakin yritetään kovasti. Siellä oli ollut joku ihmeellinen auringon purkaus justiinsa tässä, niin sen takia eilen olikin sitten ollut sitä toimintaa ja tänään pitäisi olla toiminta ja ensi viikolla pitäisi taas tuo uusi samanlainen systeemi siellä auringossa, niin pitäisi sitten olla vähän revontuliloita silleen, että jopa etelässä näkyy ne. Joo, en tiedä. Täällä on metakkaa, kun toi moottoritie pitää meteliä yötä päivää. Ei täällä kuule omaa ääntänsä kädessä. Sellaista se välillä tuppaa olemaan. Tällä hetkellä pitäisi olla tekemässä niitä töitä tuolla sisällä, mutta ihmettelin täällä pihalla sitten ja sillä lailla. Täytyy taas varmaan mennä kohta jatkamaan, että saisi edes jotain tehdyksi ja sitten kytätä Aurora Alertsia ja tai oikeastaan se on semmoinen sivu kuin Auroras Now. Auroras Now. Tähdenlento. Kappas vaan. En ole nähnyt tähdenlentoa pitkään aikaa. Oi. Pitäisi varmaan joskus vähän niin kuin kaukoputken kanssa tulla kattelemaan. Tai olisi kiva päästä johonkin semmoiseen tähtitorniin, missä voisi katella. Missä olisi kunnollinen kaukoputki ja joku näyttäisi sitä, miten se toimii. Olisi muuten aika kiva. Mutta enpä tiedä. Ei täällä ole ketään semmosia innokkaita menossa mihinkään tähtitorneihin, että mutta tähtien katteminen ja tämmönen mahdollinen revontulten katsominen on kivaa. Sen takia, että jos päästä Lappiin, että siellä näkis niitä kunnolla, niin kuin nyttekin olisi. Toi on varmaan linnunrata, mikä tossa näkyy. Ei se ole mikään muu vielä. Mut kyllä niin kuin ensi tunnille luvattiin sitä, että ensi tunnilla pitäisi olla jo magneettikentän häiriöiden kohtalaisia, että toivoa pitäisi olla kuitenkin. Ehkä toi tommoista pientä semmoista on, mutta voisi olla toi Milky Waykin kyllä. Jaa, no, semmoista tää on. Ehkä siellä sitten on tai ei ole jossain kohtaa. Ehkä ne on taas 4 aikaan aamulla. Niin sitten ei silloin tuu kyllä hirveästi kytättyä välttämättä enää. Ehkä, koska huomenna pitää kumminkin taas mennä. Jep. Sellaista se on. Yöllistä liikkumista. Kyttäämässä tähtilöitä ja
Näin. Mut siinä tulee väkisikin kyllä mieleen, että miksi tähtiä on, mistä tähdet on tullut, minkä takia ne ylipäätään tuolla on. Ei ne voi siellä sattumalta olla. Se ei ole mahdollista. Miksi revontuljakin on? Ei sekään ole sattuman kauppaa. Sellaista sun tällaista. Mutta ei tässä nyt mitään sitten. Ihmetellään.